Nipsu aina pussilakana sisällä. Täällä on Nipsun paikka täällä. Pussilakana sisällä. Niin. Siellä on Nipsun paikka. Niin. Pistetään tonne noin. Noin. Nipsun siellä. Niin. Missä häntä? Missä häntä on? Missä häntä on? Niin. Missä häntä on siellä? Niin. Siellä Nipsu nukkuu siellä. Niin. Nipsu nukkuu pussilakanassa. Niin. Iso kolli röhnöttää siellä. Iso kolli röhnöttää siellä. On Nipsun paikka siellä, pistetään tosta vähän peitto Nipsun nassun päälle. Siellä on hyvä Nipsu nukkuu. Niin joo. Nipsun paikka.